Valoisa kerrostalokolmio Pirkkalan Selinin rannassa tarjoaa asumismukavuutta sinulle, joka arvostat asumisen helppoutta ja ympäröivän luonnon tarjoamia mahdollisuuksia. Suoraan kotiovelta avautuvat lenkkipolut ja talviset hiihtoreitit. Viereisessä rantapuistossa sijaitsee grillausalue ja uimarantakin on vain kävelymatkan etäisyydellä. Päivittäiset palvelut löytyvät läheisestä Partola-keskuksesta. Elinvoimainen Pirkkalan kunta tarjoaa asukkailleen erinomaiset peruspalvelut. Ei siis ihme, että Pirkkala on valittu Suomen toiseksi parhaaksi asuinkunnaksi. Erillisestä autohallista on ostettavissa autopaikka, mutta asiointi sujuu helposti myös bussilla. Läheiseltä pysäkiltä matka Tampereen keskustaan vie noin 15 minuuttia. Avaran kulmahuoneiston tilavalta parvekkeelta avautuu näkymä Pyhäjärven suuntaan. Aamu- ja ilta-auringon kultaama suuri parveke tuo lisätilaa kesäaikaan kokonaisen huoneen verran. Valoisuus ja tilavuus leimaavat tätä kahden makuuhuoneen asuntoa kautta linjan. Erittäin hyväkuntoisen huoneiston keittiön varustelussa on panostettu työtasojen kokoon, laadukkaisiin Electrolux-kodinkoneisiin ja kaapistojen harmoniseen yleisilmeeseen. Tyylikkäässä pesutilassa on riittävästi tilaa myös kodinhoitotöille. Mukavuutta asumiseen tuo vesikiertoinen lattialämmitys. Raikas ilmeisen Selinin rannan rakennustyöt on saatu päätökseen, joten tämä koti on heti valmiina sinua varten. Tervetuloa!